Joo, terve vaan toistamiseen tälle lauantaille. Nyt on sitten vähän tämmönen ehkä epätyypillisempi juoma meikäläiselle testissä. Alkon ainakin kyseisen myymälän poista valikoimasta tämmönen tuote. Aurora, kirpeä mansikka. Ja sehän on siis maustettua väkevää hedelmäviiniä. 15% ja litran purkki, tämmönen pahvi. Tää kartonkitölkki. Siinä on sitä tekstiä. Kai se näkyy. Pitäis näkyy. Joo. Oliko siinä vielä jotain muuta? Jotta höpinnä siellä vielä. Jees. Ja tuommoinen, onko tuo Riikin kukko tuossa tuo kuva? Kuvassa oleva tuo lintu taittaa olla. Tämmöstä tällä kertaa. Sehän on tuommoista punaista, vähän tuosta oranssin punaista. Sitrusta ja mansikkaa ainakin on tuossa maussa. Siis tuoksussa tarkoitin sanoa. Aika selkeästikin. Ja vähän semmonen minttupastillinen häivähdys. Joo, maisellaan. Tämmöiselle maulle ehkä vähän liian paljon tuota volttaja on tässä. On nimittäin vähän semmoista väkevän puoleista. Ihan just samat aromit löytyy kuin tuoksusta, paitsi että tuo alkoholi toopi tuon väkevyyden. Ja tietysti kun viinistä on kyse, niin se on myöskin vähän hapanta. Mutta mansikkaa on maussa. On makeata. Sitruksisuutta tai sitruunaa, ehkä greippiäkin löytyy. Ja vähän semmoista minttuisuutta, mikä tuopi semmoisen viileän raikkaan tuulahduksen tuohon lisäksi. Mutta ei tämä nyt mitään suurinta herkkuu kyllä ole. Tämän makunen voisi toimia ehkä 5%:sena juomana oikein hyvin, mutta ei ehkä. Tämä 15% taittaa olla vähän liian korkea volttilukema tälle aromille, mutta ei nyt mikään paskakka sillensä. Kyllähän tämä juo saattaa, mutta ei mikään herkkujen herkku. Sanotaan noin 6/10. Aurora kirpeä mansikalle. Jep.